No no, nyt tapahtuu jotain. Oletettavaa. Ja lähtee liikkeelle. Sarjalauta sitten mastina. Kakkospaikalle ja pisteitä. He löytää meitä
lähtee takaperin. No, ei hätää, mut Pekkarisen Irma täräytti sinne kärkeen, niin kuin edellisessäkin lähdetään. On tää Irma piirtänyt meille.
Kyllä, me mennään nyt viidellä autolla. Ja Yrmahan siellä saattaa punaisen korotettu. Sitten oli Yrjölä Pia siihen kakkosessa, Korkosessa mennyt kolmanneksi. Herra. Thank you.
sieltä kovasti sitten Nurminen, mutta välistä meni Järvinen. Thank you.
20 ja 15 oli Yrjölä. Yrjölä.
Saarella kattelu. Ykkönen ja kakkonen. Ykkönen vertuja lähtenyt toistoille. Mutta tärkeää hänen antamaan yhdessä.
Toi
tässä on talvuerät käynnistyy tässä 1, 2, 3, 4, 5, 6, tuolla. Aika tosiaan puolesta äsken sanoin. Antamaniemi Korhonen, et ottanut itselle, joka on lähellä paikalla. Missä tää järjestelmä on ja välillä. Parhaimpana.
kokeilta ja Matilaisella on etutietesti, kun pääsi sisäpuolelta lähtemään.
Matilainen finaali ja paukkuri tuohon sijoituskarsintaan. Ja tietysti paukkuri annetaan sitten sitä huoltoaikaa, kun hän... Tärkin paikalla. Täällä kannattaa olla alppi.